Tämä vuosi on yhtä juhlaa. Ja länkkäri tulee jälleen väkisin sieltä päästä ja sitten pikkuinen siisto. Ai, mikä maali! Fantastinen maali FC Lahdelle! Niinpä tekee vaan Veikkausliigan debutantti Mikko Kuningas tuossa tilanteessa upea johtomaali. Kiskaisee, mutta Maanoja on jälleen välissä. Ja siinä he lähtee. Rivoja paukkuu. Pussin pohja. Vetopaikka ja ai, ai, ai. Mikä ratkaisu. Rafael. Legenda. Ai että mitä draamaa jälleen kerran. Me ollaan valmiit. Hankin kausikorttisi. Mikä?